valmistautuu 8 tuolin suoritukseen. Et näette heidät, siitä lähtee. Oi! Ja se kaatui! Jaakko vaatii revanssia! Annetaanko Jaakolle revanssi? Jaakolle annetaan revanssi, mahdollisuus suorittaa 8 tuolin loikka. Siinä on vasta puolet 7, vaan 1 vielä lisää. Eikä millään pahalla se jos kaatu sinne. Korjataan asiaa. Jaakolle toinen veto 8 tuolin suoritukseen. Olkaa hyvä. Ei se pahaa, anna mennä. Ei sä puutama, ei sekin pidä. Lähtiin, morjesta! Lähdetäänkö nyt hakemaan 9 tuolia? Ja tekstiviestikirjoitus ei pysty keskittymään, tää on raakaa tää kilpaurheilu. Tää on raakaa. Ja täältä lähtee sitten hallitsevalle kauhean mestarille. Isulalle on viestiä, että 8 tuolia on rikottu. Toivottavasti saadaan kauhean mestarikin tänne paikalle tänään. Ratapäällikkö Aronen järjestelee kilparataa, kun kilpailijat tässä oli saattaa vielä hienoinen dopingia. Ja valmistaudumme 9 tuolin suoritukseen. Onko meillä 9? 9, kyllä meillä on 9 tuolia. Juuri saamalla tiedon mukaan joku kirjoittelee Facebookiin. Ja sitten 9 tuolin suoritus käyntiin. En oo kokenkään. Täältä lähtee mestari. Morjesta! Morjesta! 9 tuolia läpi! Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Aivan tajutonta! Mitä? Tässä vaiheessa täytyy käydä hottelussa. Mitä Jaakko nyt on päällimmäistä mielessä? Mitä lähtee seuraavaan suoritukseen? Eikö siis suomennus tähän huippu-urheilijalta saamaamme kommenttiin? Matias on kunnossa ja urheilu tuntuu kiinnostavalta. Jaakko Heinola vuorossa 9 tuolia.